Mikä ihmeen Juha Sipilä? Sitä kysytään nyt valtakunnan uudelta äyrikuninkaalta. Kempeleläisen huikeaa menestystarinaa Nokian alihankkijasta monimiljonääriksi äimistellään vähän joka paikassa. Rikastumisen avaimia ovat luterilainen työmoraali ja huipputekniikan osaaminen. Eli nyt puhutaan asiaa. Tässä hän on, tuorein äyrikuningas. 10 vuotta sitten Juha Sipilä oli ihan tavallinen työtä tekevä nuori mies, joka rakensi aravalainan turvin omakotitaloa. Kun rakentamisessa pihtasi, jäi joku kymppitonni käytettäväksi sellaiseen, mikä oikein kovasti haluttiin. Päästä yrittämään. Rikastuminen ei ollut mielessä, että kyllä se palava halu päästä yrittäjäksi ohjasi sitä toimintaa. Juha Sipilän tullessa Solitran yhdeksi omistajaksi yrityksessä oli 8 työntekijää. Toimitusjohtajana Sipilä aloitti vuonna 1992 alaisenaan muutaman 10 henkilökunta ja pyöritettävänään 12,5 miljoonan liikevaihto. Nyt työntekijöitä on 700 ja liikevaihto 337 miljoonaa. Toiminta on laajentunut Kempeleestä myös Ouluun, Ruukkiin ja Yhdysvaltoihin. Tuuli on puhaltanut navakasti ja vain myötäisesti. Suurta ajuuskomponentteja suoltava huipputekniikkayritys ja Sipilä ovat kulkeneet yhtä jalkaa. Lähtökohtana on ollut se yrityksen menestyminen. Niin kuin yrityksen perustaja Lauri Kuokkainen monesti sanoi, että pidetään huoli yrityksen menestymisestä, niin se tilipäiväkin joskus tulee. Ja se nyt sitten tuli viime kesänä, tai toissa kesänä. Sillä tilillä hoitelee rästiin jääneitä laskuja ja suunnittelee vähän tuleviakin. Amerikkalaisfirmalle suurimman osan Solitran omistuksestaan myynyt Sipilä sai kaupassa yli 50 miljoonaa markkaa puhtaana käteen. Tilipussin suuruus on saanut vähän hämille. No kyllä se tietenkin jonkunlainen tyhjä tunne oli. Toisaalta tiesi, että sillä toimenpiteellä varmistettiin se yrityksen toiminnan jatkuvuus, mutta toisaalta oli ehkä haikeus luopua sitten yrittäjän roolista, joka oli ollut tavoitteena. Makeaan elämään uusi äkkirikas ei rahojaan ole törsännyt. Jotakin sentään on omaksi hyväksikin satsattu. Auton olen vaihtanut ja taloon olen tehnyt remontin. Näitä en ehkä olisi muuten tehnyt. Moni lottomiljonääri on elämässään seonnut maallisen onnen runsaudesta. Bisnekselläkin rikastunutta askarruttaa. Monenlaisia kysymyksiä tietenkin tulee siitä, että onko se edes oikein, että joku yksi ihminen saa tämmöisen summan rahaa ja miten sitä pitäisi jakaa ja tämän tyyppisiä. No miten sinä olet tämän Jaakobin painesi ratkaissut? No osan olen jakanut ja aion jakaa tulevaisuudessa, osan aion pitää itse. Ja jakanut siis mihin? Erilaisiin tarkoituksiin. Sijoituskohteisiin niinkö? Myöskin olen avustanut joitakin hankkeita ja ihmisiä, jotka ovat sitä rahaa tarvinneet. Mutta et halua sanoa, mitä ne ovat? No en toki. Toimitusjohtajan hommat Sipilä on nyt jättänyt ja keskittyy siihen, mistä hän itse eniten pitää. Kyllä minä olen tämmöinen kädet rasvassa johtaja, niin kuin sanotaan. Haluan olla siellä, missä tapahtuu ihmisten ja asiakkaiden parissa, enkä mistään norsun luutornista johtaa toimintaa. Eli tuote ja asiakassuhde on suora? Kyllä. Miten näet, että onko sinun kaltaisilla ihmisillä jotain erityisiä velvollisuuksia verrattuna muihin kansalaisiin? No kyllä minusta yrittämiseen liittyy moraalisia velvoitteita ja mä kuuluttaisin yrittäjille tämmöistä periksi antamatonta suomalaista, ehkä luterilaisiin perusarvoihin pohjautuvaa arvomaailmaa. Että kyllä niin kuin sanotaan, huijaamisella hankitulla rahalla on lyhyet jäljet. Mitä sinä olet nyt 36-vuotias niin? Niin, se taitaa olla. Mitäs aiot tehdä eläkeikäsi saakka? Töitä.